Moikka, mä oon Veera Leppänen ja mä työskentelen Accenturella meidän SAP-yksikössä. Tällä hetkellä me haetaan meidän SAP-yksikköön monipuolisesti oikeastaan kaikille aloille kollegoita meille. Eli oli sun kiinnostus sitten taloudessa, logistiikassa tai teknisemmissä roolissa. Tuu mukaan. Mun mielestä tätä positio kannattaa hakea ottamassa sen takia, että tämä on tosi monipuolista. Ja meillä pääsee aidosti työskentelemään mielenkiintoisten asiakasprojektien kanssa. Mä kannustan kaikkia ehdottomasti hakea just meille Accenturella, koska meillä on ihan mahtava työtiimi, tosi makea toimisto, niin kuin näette, ja tosi mielenkiintoisia asiakkaita.